No niin. Katsotaan mitä tästä sitten tulee, että nyt olisi sitten 250 tilaajaa ja mähän lupasin tehdä sitten jonkun tällaisen video, kun se tulee täyteen, niin joo. Niin, se on niin, että lupaukset on lupaukset ja nyt se sitten tehdään ja tää on myös hommana vaihtaa tuota rengasta vähän, kun oltiin tuossa kavereitten kanssa ja sieradalla, niin pamautettiin se kivehen pari kertaa, kun siinä on skäkkärimutkassa sehän kivi, niin pamautettiin siihen aika monta kertaa, niin tää vanne on ensinnäkin ihan solmussa ja sitten tuosta on mennyt ihan kudoksiin asti, niin siellähän ei siis ollenkaan pysy ilma, niin vasta sellainen juttu, että tuossa on kesärengas, niin laitetaan kesärengas taakse ja sitten laitetaan tuon astarengas eteen, niin pitoja, kun tällainen auto kumminkin etuveto on, niin joo. Niin nyt olisi sitten auto ilmas ja perusluotto ristillä. Tuosta kaikki auki. Vääntelin ne kaikki jo löysälle. Joo, nyt olisi sellaiset peijäiset, että rengas on pois, mutta sinnekin kaari on vähän lennellyt paskaa, niin tääkin on nyt mennyt mutkalle, mutta tää ei oo niin pahasti, että nuunissa saa vaikka vaan saralla vielä edes tarvittua ja tää ei vuoda. Niin sen on se tärkeä, että tää ei vuoda. Olisin tässä miettimään, että onkohan tuohonkin pamahtanut joku. Näyttää vähän siltä, että sen ei kuuluisi olla noin, mutta no, jos sieltä jousi hyppää pois, niin sitten se hyppää pois. Ja en mä usko, että tuon on vähän tuosta taittunut ja kun mä en ole ensinnäkään ihan varma, että kuuluuko se olla noin, vaan onko se siitä, että auto on ilmassa. Mutta joo, otetaan tää rengas paikalle. No niin, nyt on vanne sen verran kiristelty, että sen uskaltaa laskea. Ja tuolta näköjään vähän roikkuu tuo käsijarrun vaijeri, mutta olkohot siellä. Ja tää tunkki on tosiaan vähän omalaatuinen, niin tähän pitää laskea niinku tuolta. No onko tuo ei ota tuosta niinku ollenkaan, niin sitten se on vähän pelottavaa tällä tunkilla, kun tähän voi laskea omia aikojaan, niin täällä kotona ei oikein oo mitään hyvää tunkkia, kun kaikki on hallilla. Nuo, sehän laski siitä ja no niin, ja sitten ei kun vaihe rengasta. Tää on vähän läppä tää auto tosiaan, kun tämähän on siis peltoauto, niin yleensä peltoautot on se mätiä ja kaikkea tällaista. Tässä on kyllä hyvä, kun tätä voi tunkata niinku ihan vaan tunkin paikasta, kun tämähän ei siis ole mätä. Ja se on niinku turhankin hyvä juttu peltoauto mun mielestä. Tätä saa muuten varmaan nostaa, koska tuo on ihan saakelin tyhjä tuo eturengas. No niin, nyt on sitten rengas pois ja se oli vähän tyhjentynyt, eiköhän tuolla ne olisi ajanut vielä. Aivan tyhjä. Ensinnäkin se tärkein syy, miksi me tää rengas nyt vaihdettiin, niin on se, että se vuotaa. Tuolla nyt periaatteessa ei ole mitään väliä peltoautosta olla, että onko vanne vähän solmus tai tällaista, mutta se nyt vuotaa ja sen kyllä huomaa. Viimeksi kun ajoin tällä, niin mä täytin se kumminkin, että joo. No niin, se on sekin laitettu sillä, etteikö tää uskaltaisi laskea. Ai niin, kun se pitää tuulta saatana jutusta avata. Nuo. Nyt se olisi niinku laskettu sitten. Joo, tää mikä kummonen on Skoda Octavia 99 vuosimallia muistaakseni. Ja tällä ei ole juuri mitään tehty. Ja joo. Tai niin, voimme näyttää konepelli alle. Sitten täältä vielä jostain löytäisi tuon. No missä helvetissä se nyt on? Se on niinku tuossa nuo. Joo, tää ei oo mikään kummonen siis tekniikaltakaan.
1.6 bensa muistaakseni ja joo. Ja mikä ongelma tai vika tässä nyt siis on, niin tää päätyi peltoautoksi sen takia, että tää vähän kolisee tää kone tyhjäkäynnillä. Toki ei se nykyään, kun se on nyt ajettu, kun tää oli seisonut jonkin aikaa, niin nyt kun sillä on ajettu, niin ei se enää niin pahasti kilise tai kolise, mutta se miksi kilisee, niin sehän on tästä on venat mennyt, tai ainakin venttiili ilmeisesti. Eli siis ei mennyt vaan katsastuspäästöistä enää läpi, niin sen takia nyt tää nyt päätyi peltoautoksi. Joo. No mut joo, sellainen auto. Joo, tää oli vähän tämmönen erilainen video, että nyt on ehjät kummit ja kaikki tällaiset, niin tuolla ne voi vaikka heittää vesilintua, jos siltä tuntuu. Ja joo. Tää oli ihan mielenkiintoinen video kuvata ja tällainen. Oli hauska kuvata ja puhuakin välillä, kun näitä romuja remppahan, niin joo. No mä näkyy sitten ensi videon parissa. Se on moro.